Joo. Ootko sinä tuossa? Hyyppä. Missä se? Jossu vasemmalla aika paljon, sitten Pujojen vasemmalla puolella. Vasemmallakin oikein. Joo. Hyyppä. Nyt on tosi hyviä esillä. Joo. Tossa nyt löytyy, joo. Joo. Ihan sen näköinen se on. Ymmärsit se heti, mikä se oli? On tänne vielä tulossa. Täällä on aika vähän porukkaa käynyt. Jännellys tehtiin. Ja sanoit, että hitaasti tuli, mutta ettei se sinulle pärjää. Näpyttelemään mitään piippariin. Mulla on niin hirveä. Kyllä tuo hyvin näkyy.